Kesäloma koittaa, mistä Viltti tossa on riemuissaan, siitä huolimatta, ettei vielä edes käy koulua, josta lomaa saisi. Tärkeintä hänelle onkin tuleva vapaa-aika isosiskonsa Heinahatun kanssa. Tytön karvaaksi pettymykseksi isosisko poistuukin kotoa useaksi päiviksi. Heinahattu nimittäin on menossa sulkapalloleirille, jonne hän matkaa ystävänsä Janinan kanssa. Vieraillessaan Alibullenin siskosten luona Villi tossa kuulee näiden luokseen saapuvasta Anitasta. Tämä kuulemma rakastaa spagettia ja nukkuu puussa. Samaan aikaan kun Viltti tossa tutustuu Anitaan, läheisellä tilalta karannut kana terrorisoi Heinahatun sulkapalloleiriä. Poliisit, Isonapa ja Rillirousko lähtevät kanajahtiin. Myös Anita muuten on kana. Ihmiset, jotka ovat nähneet arvosteluni elokuvista Etsivä toimisto Henkka et Kivimutka ja Pelle Hermanni tietävät, että kotimaiset lasten elokuvat eivät ole tehneet minun suurta vaikutusta. Niiden näyttelytyyli on ollut itselleni todella hankalaa ja huumori usein jättänyt paljon toivomisen varaa. Kun sitten sain kutsun Heinahattu, Viltti tossu ja kana-elokuvan kutsuvierasnäytökseen, suhtauduin siihen totta kai pienellä varauksella. Toisaalta olen kuullut paljon hyvää ensimmäisestä Heinahattu ja Viltti tossu -elokuvasta sekä kirjoista, joihin nämä elokuvat perustuvat. Eikä kutsuvierasnäytökseen ilmaiset tarjoilutkaan vaikeuttaneet päätöksentekoa, kun mietin, lähdenkö elokuvaa katsomaan. Näytöksessä totta kai nolasin itseni saman tien kaatamalla popcornia penkilleni ja sitten kiroilemalla kovaan ääneen lasten edessä. Mutta itse elokuva Heinahattu, Viltti tossu ja kana oli kotimaiseksi lasten elokuvaksi positiivinen yllätys. Ei se mikään mestariteos ole, mutta ihan mukavaa, harmitonta hupia, jonka ääreen lapset kehtaa jättää hetkeksi aikaa. Lähdetään liikkeelle elokuvan näyttelytyylistä, kun se kerta mainitsin jo heikkoudekseni. Mitä tulee kotimaisiin lasten elokuviin. En pysty sanomaan, etteikö se edelleen häiritsisi minua teosta katsellessani. Mutta kun jo kolmatta kertaa törmää samaan tapaan esittää hahmoja, alkaa olla selvä, että kyse on nimenomaan tyylilajista, eikä esimerkiksi pätevyyden puutteesta. Kyseessä on hyvin selkeä tapa ilmaista itseään, jossa perheen pienimmillekin tehdään elokuvan tahtiin hyppääminen mahdollisimman helpoksi. Voisin kuvitella tyylin sopivan myös ihmisille, jotka vielä opettelevat suomen kieltä. Dialogi on kirjoitettu yleispuhekieliseksi ja näyttelijät tulkitsevat sitä tasaisella ja selkeällä painotuksella. Ihmisille, jotka hakevat roolisuorituksilla luonnollisuutta, tämä tyyli tuskin toimii. Sen kautta näyttelijät muuttuvat milteinpä tarinaa kirjasta lukeviksi vanhemmiksi. Viestin selkeys priorisoidaan tunteiden ja napakkuuden ylitse. Se ei ole oma preferenssini, mitä tulee näyttelyyn, mutta väärin se ei ole. Heinahatun ja Viltti tossun rooleihin on valittu tosielämän siskokset Edla ja Klara Höglund. Pitkän elokuvan nimiroolien tekeminen on paljon pyydetty lapsinäyttelijöiltä, mutta siskokset suoriutuvat siitä varsin mallikkaasti. Höglundeilla on rooleihin sopivaa karismaa ja luonnetta. Edla Höglund kuvaa nätisti hitusen kypsempää Heinahattua Klara Höglundin tuoden hupaisaa ilkikurisuutta villitossuun. Tytöt tekevät mainion työn hahmojensa vastoinkäymisten ja ilojen kuvaamisessa. Heidän sallitaan elokuvassa olla kaikista luontaisimpia roolisuorituksillaan, mikä ainakin itselläni helpotti elokuvaa katsellessa. Ainut mitä itse olisin toivonut enemmän olisi ollut siskosten yhteinen ruutuaika. Tarinassa Heinahattu tosiaan poistuu saman tien siskonsa luota sulkapalloleirille. Viltti tossu suuttuu tästä, jolloin Klara Höglund pääsee saman tien pelaamaan lapsen kiukulla, mikä on viihdyttävää seurattavaa katsojille. Ilman Höglundin panostusta hahmojen välinen ero ei tunnukaan kovin ihmeelliseltä asialta katsojalle. Koska hahmot erotetaan toisistaan heti tarinan alussa, en ehtinyt muodostaa heihin yhteyttä parivaljakkona. Oletettavasti tosielämän siskoksilta kuitenkin löytyy potentiaalia myös hauskaan fiktiiviseen nahisteluun ja puuhasteluun. Tästä ei kuitenkaan päästä erityisemmin elokuvassa nauttimaan, kun hahmot ovat niin pitkään erossa toisistaan. Elokuvan lopussa taas on meneillään jo niin monen parin tarinat, ettei elokuvan nimisiskojen suhde pääse loistoonsa. Kenties tämä on helpompaa ihmisille, jotka ovat jo pidempään seuranneet Heinahatun ja Viltti tossun seikkailuja, mutta tuorein silmin siskosten suhde ei valitettavasti täysin vakuuttanut. Muita hahmoja elokuvassa ovat Heinahatun ja Viltti tossun vanhemmat Hanna ja Matti Kattilakoski, konstaapelit Isonapa ja Rillirousku sekä Kattilakoskeen tuttavat erikoiset Alibullenin siskokset Helga ja Halise. Sivuhahmoina nähdään vielä sulkapalloleiriä ohjaava Joonas Puntti, kanalaa pitävä Leila Penttilä ja Heinahatun uusi ystävä Janina. Ottaen huomioon, että elokuva kestää vain 77 minuuttia, onnistuu se yllättävän hyvin näin suuren hahmokartin hyödyntämisessä.
Jokaiselle hahmolle on annettu vähintään pientä oikukkuutta, mikä auttaa pitämään teoksen viihdyttävänä alusta loppuun. Erityisesti hahmojen muodostaessa pareja syntyy hauskoja hetkiä. Esimerkiksi Hannan ja Matin naljailu toisilleen on huvittavan pitkään avioliitossa olleen pariskunnan vittuilua, jonka ansiosta yleisössä kuultiin monet naurut. On myös huvittavaa seurata, kun Krissi Salmisen esittämä Halise flirttailee konstaapeli Isonovalle, joka onnistuu olemaan kohtuullisen viihdyttävä siitä huolimatta, että perustuu väsyneisiin trooppeihin lihavasta ahmatista. Pitää kyllä myös sanoa, että elokuvassa Salmisen Halise ja Pirjo Heikkilän Helga näyttävät ja tuntuvat enemmän lesboparilta kuin siskoksilta. Ehkä seuraavassa Heinähattu ja Viltitossu -rebootissa tilanne korjataan nimenomaan siihen kväärimpään suuntaan. Elokuvan parhaat tähdet ovat kuitenkin Anitaa ja sitä toista kanaa esittävät lintuystävät. Valitettavasti epäonnistuin painamaan näiden eläinten nimet mieleen, olettaen, että ne lopputekstissä olisi mainittu. Mutta mikäli yleisöön eksyy eläinten ystäviä, saavat he nauttia siipikarien kyvystä esiintyä kameran edessä. Vaikka elokuvassa esiintyvä väite siitä, että kanat tottelevat, kun heille sanotaan pot-pot, unohdetaan isoksi osaksi elokuvaa, onnistuu teos varsin hyvin demonstroimaan kanojen älykkyyttä. Harvoinpa sitä tulee ajatelleeksi, miten kanoja pystyy kouluttamaan muiden eläinten tavoin ja saamaan liikkumaan kameran edessä halutulla tavalla. Myös käsikirjoituksen puolella kanojen älykkyyttä ja persoonaa puolustetaan. Ne tuovat kivan annoksen persoonallisuutta jo valmiiksi veikeään Heinähatun ja Viltitossun maailmaan. Viestien tai opetuksien puolesta Heinähattu, Viltitossu ja Kana on aika kevyttä kamaa. Heinähattu ja Viltitossu kaipaavat toisiaan ollessaan erossa, ja näiden uudet ystävyydet herättävät mustasukkaisuutta. Tästä syntyy sitten Heinähatun käänne pahisten puolelle elokuvan loppupuolella. Tämä on kuvattu ihan hauskasti, mutta aiheesta olisi voitu puristaa hiukan enemmän irti. Elokuva tuntuu tässä mielessä olevan ehkä liian keskittynyt katsojan kutittamiseen opettamisen sijaan. Konflikti siskojen välillä ratkeaa turhan nopeasti, ilman että katsojat saavat kunnolla tuntea ja kuulla näiden kokemuksista. Mielestäni elokuvalla olisi ollut erinomainen tilaisuus puhua hiukan enemmänkin mustasukkaisuudesta, siitä miten luonnollinen kyseinen tunne on, ja ennen kaikkea siitä, miten siihen kuitenkin auttaa parhaiten puhuminen ja rehellisyys. Tilanteen loppuratkaisu ei myöskään resonoinut kovinkaan voimakkaasti itsessäni. Huumori on elokuvan valtti ja tuntui viihdyttävän ihan hyvin yleisöä, jonka joukossa elokuvaa katsoin. Ja hyrähtelin itsekin kohtaukselle jos toisellekin. Samaan aikaan on myönnettävä, että itselleni teos olisi toiminut paremmin, jos se olisi uskaltanut mennä pidemmälle vitseensä kanssa. Tokikaan lasten elokuvissa ei voida erityisemmin riatastella tai näyttää väkivaltaa, mutta hahmojen absurdiutta olisi voitu korostaa entistä enemmän. Kun sulkapallovalmentaja Puntti pakenee kanaa, olisi tämä voinut olla vielä liioitellumman paniikin vallassa ja näyttelijä Ernest Lawson pistää kasvonsa todella likoon hölmöilyssä. Sama pätee konstaapeli Rilly Rouskuun, kun tämä hukkaa lasinsa ja erehtyy saalistaan, jonka haapinsa nappaa. Kenties myös Lari Halme olisi tässä roolissa voinut vielä enemmän kanavoida sankarin viittaa itselleen havittelevaa pikkukylän pollaria. Elokuvan huumori itsessään ei ole ongelmallista, se ei vain tunnu uskaltavan toteuttaa täyttä potentiaaliaan. Luulen, että absurdiuden lisääminen olisi viihdyttänyt myös lapsia enemmän. Heinähattu, Viltitossu ja Kana on suomalaisena lasten elokuvana sitä parempaa luokkaa. Viihdyttävä ja harmiton elokuva toimii mainiona yhteisenä hetkenä koko perheelle. En kuitenkaan usko, että se herättää paljoakaan ruokapöytäkeskusteluja katselun jälkeen. Elokuva ei uskalla mennä pitkälle huumorissaan eikä opetuksissaan. Se tyytyy olemaan miellyttävä hulvattoman sijaan ja hyvän tahtoinen progressiivisen sijaan. Kelpo elokuva ei sen enempää, mutta ei todellakaan sen vähempääkään. Mutta teidän positiiviset ja rohkaisevat kommenttinne ovat paljon enemmän. Kertokaa omat kokemuksenne Heinähatusta ja Viltitossusta, painettua ne peukkua, tilanappia ja kelloa. Muistakaa myös tsekata leffamedia.fi ja Marvel Podcast Suomi. Kiitos kaikesta hyvästä.